Saatana join the squad. No niin. Tämähän meni hyvin. Jos ne jotain on korjannut, niin tuon. Joo. En mä tommoista muistanutkaan enää. Ops, tuolla... Joo, 16 metriä, eli suoraan tos tässä kohtaa. Mä kattelen sinne keltaiseen. Tuohon laskeutumme vielä äsken. Joo, vasemmalla siellä sun... Nyt on pakko lähteä. Niin se on. Wipe it. Plate down. Ota mä katon missä ne on. Joo, siellä. Mä en mun fokkaa tästä. Tää lobi sinne. Voinhan. Missä? Tulee, se on siinä, ampu mut. Tuli nyt. Ai. Kaksi ykkönen, se on ainoa. Hyvä, se on downissa voitat. Missä se on? Yksi ykkönen, se on jossain siinä. Hyvä. Yeah. Nice. Paljon mun statsit oli? 4-0. Mut sä aloitit tän paljon aikaisemmin. Mä tulin vasta vähän myöhemmin.